Hei, mä oon täydellinen. Kato minua. Hampaissa kellerrystä, lohjennut tekohammas, vähän hammaskiveä, poski punottaa, parta kasvaa vähän miten sattuu. Luomessa on jotain. Onko se tulehtunut vai muuten vähän punottaa? Tiedätkö mitä? Säkin oot täydellinen, vaikka sä et usko sitä. Maailma pyrkii myymään sulle mielikuvaa siitä, että sä oot epätäydellinen ja riittämätön ja että sä tarvitset jotain ulkopuolelta, joka täyttää sun sisäisen tyhjyyden tunteen ja antaa sulle arvoa. Se, että sä muokkaat sun ulkonäköä, kasvatat lihaksia, käyt plastiikkakirurgiassa, hommaat mainetta ja mammonaa, yrität saada rakkautta ja riittävyyttä teoilla, niin se ei tule ikinä onnistumaan. Sä et pysty ikinä saada muiden hyväksyntää niin paljon, että sä olisit itse tyytyväinen, vaan sun täytyy itse tehdä se työ ja ymmärrys siitä, kuka sä olet ja että sä oot riittävä just sellaisena kuin sä oot. Ja se, että jos mä sanon, että mä ja sä oot riittävä, niin se ei tarkoita sitä, että elämässä ei tarvitsisi tehdä mitään. Mutta se, että ulkopuolisilla teoilla sä et voi saavuttaa sitä, mikä sulla sisällä tuntuu tyhjyydeltä.